Petteri Pano on nyt täällä raportoimassa. Norjan Ruijassa Jäämeren rannalla ollaan ja täällä on uusi turistibisnes lähtenyt pyörimään, hyrrimään käyntiin. Ja tässä tämmönen paikallinen nainen aikoo nyt kertoa meille. Sulgryn on tässä meille kertomassa. Jag heter Sulgryn. Hei, moi! Mikä tää on tässä tää idea, tää sun Pattaja-juttu? Suomalaiset tykkää mennä Pattajalle. Me olemme miettineet, tännekin voi suomalainen tulla. Me haluamme yhteyden meidän suomalaisiin, juuri meidän sukulaisiin. Ihan hyvin täälläkin voi ottaa aurinkoa. Minä nautin joka ikisestä sekundista. Minä olen kouluttanut pari tällaista fiskaria öisin. Koulutan Mari merimiestä. Ne tulevat antamaan tämmöistä hierontaa. Tää on vähän kuin itselläkin tulee nämä omat Pattaja-ajat mieleen silloin, kun siellä käy. No, kun siellä Pattajalla, kuten kaikki tietää, on niitä skimeilejä. Ja me olemme nyt Meksäänit sitten tänne kehitellä tällaisen sheep-mailin. Ja nyt voi tehdä sillä tavalla, että maksaa vähän sen rahaa näille söyereille. Ja sitten voi mennä sinne lampaiden sekaan. Ei, uskomaton juttu. No Petteri lähtee heti tarkistamaan tätä. Mikä tämä on tämä juttu? Minä unohdin varoittaa. Pitää olla prevention. Muuten voi tulla se suu ja sorkatauti. Aika Petteri, älä mene! Koska